se on Kuosmosen Henry tässä taas, morjesta! Ja tänään käsitellään semmoista asiaa kuin riittämättömyyden pelko. Eli oletteko te joskus kokenut tämmöistä, että te lamaannutte, ettekä saa jotain asiaa tehtyä, koska te pelkäätte, että te ette pysty siihen, että te ette ole riittävän hyviä, mulla ei ole tarpeeksi talenttia, tai en mä onnistu tässä kuitenkaan, tai ylipäätänsä että te ajattelette itsestänne, että te ette ole riittävän hyviä saavuttamaan jotain tai saamaan jotain. Eli te tunnette itsenne riittämättömäksi ja sen aiheuttama pelko estää teitä toimimasta tai meitä toimimasta. Nosta kättä pystyy, jos tiedät, mistä puhutaan. Niin jos tähän haluaisit nyt apua ja ratkaisuja, niin katon videon loppuun asti, niin mä muutamia vinkkejä sulle tässä kerron. Eli mistä ihmeestä tämmöinen riittämättömyyden pelko sitten johtuu? Mitä sen tapahtuu? Elikkä kuvitellaan nyt taas, mä tykkään tästä alku- ja lopputilannemallista nyt. Elikkä meillä on nykyhetki, sitten meillä on sitten joku tavoite. Tai se mielikuva, minne sä haluaisit päästä, tai se asia, minkä sä haluaisit saavuttaa. Ja tässä on se matka, mikä meidän täytyy tehdä. Mutta täällä nykyhetkessä tai nykytilanteessa sä lähdet sitten hirveästi pohtimaan ja mietiskelemään, että en minä pysty koskaan, en minä onnistu, koska näinkin kävi viimeksi. Eli sä et pyörittää siellä sarjaa muistoista. Eli jos sä oot ennen epäonnistunut jossain, niin sä käytät niitä silleen, että no ei mun nyt kannata tehdä tätä kuitenkaan, koska mä epäonnistuin silloin 10 vuotta sittenkin ja mä oon kokeillut ennenkin. Sitten toinen voi olla tämmönen, että yksinkertaisesti, että no en, mä en oo tarpeeksi hyvä tähän, että en mä oo semmonen ihminen, en mä oo sen tyyppinen. Uskomus. Eli sä oot luonut jostain semmosen niin kuin ajatuksen, että sä et vaan ole riittävän hyvä. Mutta pääasia on se, että niin kuin siinä tässä hetkessä sä mietit asioita, sä kuvittelet asioita, jotka antaa sulle luvan jäädä siihen lamantuneeseen tilanteeseen. Mä haluan esittää sulle nyt kysymyksen, ootko sä aiemmin elämässä saavuttanut sellaisia asioita, jotka vaikutti silloin vaikeilta tai haastavilta? Mietitpä pienellä lapsena, sä opit kävelemään, sä opit puhumaan, sä opit lukemaan, sä opit kirjoittamaan. Sä oot oppinut niin kuin aika paljon asioita elämässä aikana. Eikä me luonnostaan me pystytään ihmisenä oppimaan ja kehittymään. Mutta se mikä pysäyttää meillä sen kehittymisen, niin ei ole että siellä on oikeasti mitään todellisia esteitä, vaan ne on nämä näin. Tarinat. Eli meillä on se oma ajattelumalli päässä, puhutaan tämmöistä voice of knowledge tai tiedon ääni, kun me ollaan opittu ajattelemaan sanoilla ja me luodaan kaikkia tarinoita, mielikuvia päässämme, jotka sitten luo meille tämmöisen mielikuvituksellisen esteen siihen, että me ei voida edetä. Ja siinä on tämä riittämättömyyden pelko on yksi semmoinen, mitä me luodaan omassa päässämme niillä tarinoilla, mitä me kerrotaan omassa päässämme. Huomaa nyt, että ne on tarinoita, mitä sä kerrot itsellesi tässä hetkessä, nyt. Sä kerrot itsellesi tarinoita. Ja sitten sä uskot niitä tarinoita. Ja taas kerran, älä usko sanakaan, mitä minä sanon, vaan nää itse, pitääkö tää paikkansa. Elikkä nää tarinat, joita sä itsellesi kerrot, luo, ja sit sä uskot niitä sun tarinoita, niin ne luo tämmösen niin sanotun mielikuvituksellisen esteen blogiin, joka ehkäisee sen meidän liikkumisen eteenpäin kohti sitä meidän tavoitetta. Eikö niin? Yes. Nyt käytiin vähän läpi. Mitäs me voitaisiin alkaa sitten tähän tekemään? Nyt mä haluan nähdä sen, että kun sä kerrot itselle sitä tarinaa, että ei mun ole mahdollista, en mä pysty, koska ei se ole minulle mahdollista, eli sä tunnet olos riittämättömäksi. Nyt mä haluan kysyä sulta tämmöisen asian, että jos kaikki ainekset jauhelihakeittoon täyttyy, niin saadaanko me jauhelihakeittoon? Jos kaikki ainekset meillä on ja me tehdään se jauhelihakeitto ohjeiden mukaan, niin saadaanko me se jauhelihakeitto?
Kyllä, eikö niin? Yes. Entäs sitten, jos kaikki ainekset toimivaan auton moottoriin täyttöön, niin saadaanko me toimiva auton moottori? Kaikki palaset on paikallaan ja ohjeiden mukaan on koottu se. Ja taas kerran, me saadaan toimiva moottori, eikö niin? No sitten, kuvitellaan, että sulla on terveys- ja hyvinvointitavoite. Niin jos kaikki ainekset siihen sun terveys- tai hyvinvointitavoitteeseen täyttyy, niin saatko sä silloin sen sun hyvinvointi- tai terveystavoitteen? Saavutatko sä sen silloin? Eli jos kaikki ne ainekset siihen täyttyy, eikö niin? Niin sä saat sen. Taas kerran, kyllä. Eli kaikilla asioilla, mitä me halutaan, niillä meidän tavoitteilla, niin niillä on jotkut niinku syyt, mitkä luo sitten seurauksena sen lopputuloksen. Eli syy-seuraus. Eli sitten kun meillä tarpeeksi on näitä syitä siihen, että tämä seuraus täyttyy, niin sitten seuraus on luonnollinen tapahtuma. Eli jos sä nyt sanot, että jokin ei ole mahdollista, vaan sen takia, että sä kerrot itselle sitä tarinaa, niin sä voit tällä katsoa, että okei, jos riittävät syyt täyttyy ja kaikki ne palaset tulee siihen, niin se homma on luonnollinen seuraus. Vähän samalla tavalla kuin, että jos sä kasaat palapelin, niin kaikki palaset palapelissä on paikallaan, niin se palapeli on silloin kokonainen, eikö niin? Eli jos kaikki syyt siihen sun haluamaan tavoitteeseen täyttyy, niin se sun haluama tavoite on sitten luonnollinen seuraus. Ja nyt jos sä kerrot itsellesi jotain tarinaa, että se ei ole mahdollista, niin sä voit tällaisen kumota ihan täysin. Ja nyt sitten se toinen kysymys voi tulla, että no kun en mä pysty saavuttamaan, mä en pysty saamaan niitä kaikkia syitä. Niin tässähän pitää tapahtua sellainen, että sun täytyy todennäköisesti ihmisenä vähän muuttua ja oppia uusia asioita. Että jos sä teet ja jatkat niiden asioiden tekemistä, mitä sä oot tähän asti tehnyt, niin sä saat niitä tuloksia, joita sä oot tähän asti saanut. Eli vielä kerran, jos jatkat niiden asioiden tekemistä, joita sä oot tähän asti tehnyt, niin sä saat niitä tuloksia, joita sä oot tähän asti saanut. Eli jos sä haluat jotain muutosta sun elämään, sun täytyy todennäköisesti toimintamalleja muuttaa ja hieman oppia uusia asioita. Eikö niin? Ja nyt kun mä sanoin tuossa alussa siitä, että sä oot lapsena oppinut paljon, sä oot nuorena oppinut paljon, eli sä oot menneisyydessä, sä voit todennäköisesti nähdä jotain semmoisia asioita, mitkä oli sulle joskus vaikeita, niin nyt se on sulle helppoja, koska sä oot alkanut vaan tekemään niitä ja oppimaan niitä. Eli nyt kun sä lähdet saavuttaa sitä sun tavoitetta, ja kun sulle tulee näitä tarinoita, että en mä kykene, että tää on nyt mahdotonta, niin huomaa, että ne tarinat ei ole totta. Mä sä voit taas kerran ottaa se, että kun mä vaan teen näitä asioita, mä opettelen näitä asioita, mä pystyn oppimaan näitä asioita. Ja sitten, kun sä oot oppinut niitä asioita, ja sä saat ne kaikki palaset kasattua, mitkä siihen lopputulokseen vaaditaan, niin sitten se sun tavoitehan täyttyy. Eli ala vaan liikkumaan eteenpäin. Näin, kun täällä nyt on taas se sun tavoite, ja täällä on se nykyhetki. Ja täällä on todennäköisesti asioita, mitä sun täytyy tehdä tässä matkalla. Ja sä et etukäteen niitä kaikkia välttämättä näe. Että esimerkiksi sä haluat oppia punnertamaan, niin se vaan, että sä mietit sitä punnertamista, esimerkiksi, että no en mä ole riittävän hyvä punnertamaan, niin kokeile, lähde tekemään. Se sun ensimmäinen punnerus saattaa olla ihan surkea. Se voi olla. Mutta se, että sä vaan mietit sitä, niin parannuksia siinä punnerussa olevaa, pitäisi sun ensimmäisen kerran tehdä se, pitäisi sun toisen kerran tehdä se, kolmannen kerran tehdä se. Ja sitten jossain kohtaa sä huomaat, että wow, mä oon oppinut tän. Siistiä. Eli me ihmiset ollaan aika luonnollisia ja aika mahtavia sopeutumis- ja oppimiskoneita. Eli jos me vaan poistetaan niitä esteitä itseltämme, niin ne mielikuvitukset esteet siitä, että me ei voida jotain tehdä tai oppia, niin sitä oppimista tulee aika paljon helpompaa. Eli lähdetään kokeilemaan, lähdetään tekemään. Ja sitten sä huomaat, että jes, se punnerus onnistuu. Sitten sä jatkat matkaa taas eteenpäin. Mikä siinä on se seuraava juttu, mikä pitää oppia? Ja sä näin, kun sä lähdet etenemään ja tekemään asioita pala kerrallaan, niin sä huomaat, että sä lähdet saavuttaa sitä sun tavoitetta ja sä alat samalla kehittymään ihmisenä, joka pystyy saavuttamaan sen sun tavoitteen. Koska mä haluan tuoda jotain tärkeää esille. Eli sinä se, joka olet nyt. Sinä nyt. Ei tule koskaan saavuttaa sitä niitä sun tavoitteita. Eli se sinä, joka sinä olet nyt, ei tule koskaan saavuttaa sun tavoitteita. Mutta se, mikä on hieno juttu, niin täällä on sitten sinä. 2.0.
Eli kun sä lähdet näitä asioita tekemään, sä opit siinä matkalla asioita, sä alat tekemään asioita, mitkä vie sua tänne kohti, niin sä kehityt ihmisenä samalla. Ja kun sä oot täällä tavoitteissa, niin sä oot muuttunut ihminen. Sä oot oppinut uusia taitoja, sulla on ehkä muuttunut niin kuin ajatusmaailma, sun keho on saattanut muuttua ihan täysin. Eli sä oot ihmisenä muuttunut. Mutta sun täytyy alkaa tekemään niitä asioita, jotka vie sua sitä kohti. Ja alkaa luomaan susta myös sitä ihmistä, joka saavuttaa tämän tavoitteen. Näin. Eli nyt jos sulla tuntuu siltä, että on sitä riittänyt, että en mä pysty, en mä kykene. Mä oon ihan surkea. Niin tiedosta se, että se on sun aivojen luoma tarina. Se on tarina. Ja sä uskot sitä tarinaa. Ja sä voit kumota sen nyt sillä, että sä tiedät, että kun kaikki syyt täyttyy, niin me saadaan luonnollinen seuraus niistä. Eli jos kaikki syyt siihen sun tavoitteen saavuttamiseen täyttyy, niin me saadaan sä saat sen sun tavoitteen. Eikö niin? Ja sitten, sä oot oppinut elämässä aikana todella paljon asioita. Sä oot oppinut siis ihan järjettömän määrän asioita. Sä oot kasvanut ihmisenä tähän päivään asti todella paljon. Mutta sitten meille jossain kohtaa tulee semmoinen mielen blokki, joka estää meitä kasvamasta, koska me uskotaan niihin tarinoihin ja niihin niihin aivojen kertomiin tarinoihin, mielikuviin, joita me jatkuvasti itsellemme kerrotaan ja me uskotaan niitä. Ja ne sitten luo tämmöisen illuusioblokin tähän meidän etenemiseen. Näin. Että jos toivottavasti näillä eväillä sä lähtisit nyt uskaltaa vaan ottaa se ensimmäisen askeleen ja lähdet tekemään niitä asioita, joita sä tiedät, että sä voit tehdä sun hyvinvoinnin eteen tai sen sun tavoitteen eteen. Ja sä alat pikkuhiljaa liikkumaan kohti sitä sun tavoitetta ja sä alat samalla muuttumaan myös ihmisenä. Mutta sä voit unohtaa tätä riittämättömyyden pelkoa, että mä en ole tarpeeksi hyvä. Niin sä voit muuttua ihmisenä ja sä kasvat ihmisenä ja sulla on kyky oppia ja saavuttaa aivan uskomattomia asioita. Näin, toivottavasti tästä videosta sulle tuli apua. Jos koit, että tästä oli apua, niin mä haluaisin, että sä autat mua nyt tässä kohtaa. Elikkä tykkäät, kommentoit, jaat, niin me saadaan tätä viestiä mahdollisimman monelle muulle ihmiselle. Elikkä jos tästä nyt sulle oli apua, niin toivottavasti joku muukin ihminen haluaa kuulla nämä vinkit ja näistä hänelle myös voisi olla apua. Eli jos haluat mua siinä auttaa, niin kiitos, tykkää, kommentoi ja... Ja jos olet YouTubessa, niin suurin piirtein tuossa kohtaa pitäisi olla semmoinen tykkää, kellon kuva ja tykkää, se on tilaa kanavanappi. Kyllä, tilaa kanavanappi. Eli kellon kuva ja tilaa kanavanappi, niin painat niistä, niin saat aina ilmoituksen, kun näitä videoita tänne laitellaan. Ei kuule sen ihmeempää, se oli Henry Kipukaupalta. Morjes! Zup.